K21 puheenjohtaja Jaakko Eloranta medialle ja pidetään pressi. Ja tässä on siis Matti Huutola, joka on nyt hallituksen varapuheenjohtajana ja sitten Jarkko, joka on meidän uusi puheenjohtaja. Ja tässä sitten vieressä on Pami Hanselin, joka on edustajiston puheenjohtaja. Ja ensimmäinen varapuheenjohtaja on siinä ja hän on Helena Nieminen JHL:stä. Ja aloitetaan sillä, että kysymyksiä. Mä ohjaan ne eteenpäin ja sitten kun tämä on ohi, niin sen jälkeen on vielä sitten useita medialla asioita suoraan. Eikö lähdetä liikkeelle? Ensimmäinen on Teemulle. Millä tavalla SRK:lle puhuu? Ei tässä varmaan mitään vallankumousta lähdetä tekemään, että niin kuin täällä ollaan nähty, niin kyllä meillä aika vakaa ja selkeä linja on. Kuitenkin tietysti ollaan nähty näitä tiettyjä muutoksen tarpeita, jotka liittyy tietysti tähän työmuutokseen ja varmaan järjestölliseen muutokseen ja sitten tietysti tämä neuvottelujärjestelmän muutos, joka meitä sitten tässä varmastikin vastaan tulee, kun EK on omat linjauksensa tehnyt. Ja mä uskon, että tietysti se vaatii sitten tätä keskusjärjestön koordinoivampaa roolia. Ehkä enemmän. Sitten se, mikä tuolla salissakin nousee aika paljon esille, on se, että miten me kyetään tätä järjestäytymistä pitämään yllä. Ja siinähän se on tietysti liittojen hommaa ensisijasta, mutta keskusjärjestö toivottavasti kykenee siinäkin antamaan niin kuin omaa tukeansa ja ehkä jakamaan niitä asioita ja käytänteitä. Että mä luulen, että nämä on ne painopisteet, joilla liikkeelle lähdetään. Ja sitten tietysti täällähän ohjelma-asiakirja sitten viitoittaa sitä meidän tulevaisuutta ja hallituksen kanssa ja edustajiston kanssa sitten mietitään, että miten siitä tehdään meidän ensi vuoden ja tulevien vuosien sitten toimintaa. Mikäs tulee sun näkemyksen tai teidän näkemyksenne mukana vai keskusjärjestöjen rooli nyt tämän EK:n linjauksen jälkeen, jonka mukaan keskusjärjestöjen sopimuksia ei tehdä ja nyt sitten jos voimaan astuu tämä niin kuin Suomen malli, jossa liittokohtaiselle kierrokselle mennään vientialat johdolla. Kuka siinä heiluttaa tahtipuikkoa ja kuinka paremmin pysyy kasassa? Niin kuin mä tuossa isossa salissa totesin, niin meillä on tiettyjä keskeisiä arvoja tässä SAK:laisessa liikkeessä, kun puhutaan palkkapolitiikasta. Me puhutaan tästä solidaarisesta palkkapolitiikasta. Me puhutaan miesten ja naisten välisten palkkaerojen kaventamisesta, matalapalkkaisuuskysymyksistä. Että kyllä mä toivon, että kun tätä Suomen mallia tai mikä se järjestelmä sitten nimeltään onkin, kun sitä tehdään, niin tämä keskustelu käydään SAK:n liittojen kesken SAK:n hallituksen pöydässä. Ja me siellä haetaan ne painopisteet, tavoitteet, joita sitten todennäköisesti tullaan tekemään niin, että vientiliitot niitä kärjessä vie eteenpäin. Mutta niin, että me tehdään se yhdessä ja tavoitteellisesti ja niin, että ollaan toinen toistemme tukena myös siinä, että kaikille saadaan hyvät sopimukset aikaiseksi. Et siihen mä uskon, että tämä keskusjärjestön työ myös keskittyy. Jos siihen saa lisätä, niin se on just noin, että sitten siellä prosessin loppupäässä myös tietysti niin, että sitten kun meillä on tiedossa tämä joku merkki, mihin se sitten osuu se palkankorotusvara, niin erityisesti tietysti palvelupuolen liitot, niin julkinen kuin yksityinenkin, niin me on koko ajan pidetty sitä keskustelua yllä, että sitten täytyy olla se joku mekanismi, niin kuin Ruotsissakin on, jolla sitten huolehditaan siitä, että nämä ei ole betonoitu nämä palkkaerot lopuksi elämää, vaan että voidaan ottaa sitten täällä matalammassa päässä huomioon jollakin mekanismilla sitten sitä, että voidaan tätä myöskin sukupuolten välistä tasa-arvoa tässä palkkauksessa edelleenkin edistää, vaikka tähän malliin sinänsä mentäisiin. Ja sitten kun on tämä koko prosessi käyty, niin kyllä mä näen myös niin, että tekee EK sitten ihan miten tahansa oman prosessinsa, niin SAK:ssa me yhteisesti sitten päätetään myöskin siitä, että minkälainen se lopputulos sitten voi olla. Jos edelleen jatkan, niin tietenkin sen lisäksi, että miten sitten EK tulevaisuudessa suhtautuu tähän kolmikantaan ja sopimisen merkitykseen, niin on tietenkin hyvin ratkaiseva, mutta kyllä totta kai on nähtävä niin, että tämä uusi esimerkiksi SAK:n sisällä tapahtuvien liittojen rakenteelliset muutokset, eli viittaan tässä nyt tähän teollisuusliittojen rakentamiseen. Totta kai siitä tulee iso, jos se toteutuu niin kuin nyt hyvin näyttää, niin tuleehan siitä tietysti monella tavalla merkittävä tiennäyttäjä, mutta koordinoida sitten yhteen näitä erilaisten palvelusektorien ja tämän teollisuuden tarpeita, niin kyllä mä luulen, että tulevallakin SAK:lla yksi keskeinen rooli on juuri tämä koordinoida erilaisten meidän toimialojen tavoitteet yhteen ja yrittää siitä löytää yhteinen näkemys, että siinä mä luulen olevan se keskeisimmät kysymykset, ei pelkästään siis se, että EK on.
linjaukset. Miten te näette sen, että nyt kun kilpailukykysopimuksessa on tehty jo kipeitäkin ratkaisuja palkansaajapuolelle, niin tuleeko ne työpaikkoja, joita hallitus on luvannut ja mitä SAK tekee sen eteen? No, niin kuin täällä on monen kertaa todettu, niin meidän tunnelma on vähän se, että me ollaan nyt oma osuutemme tehty ja nyt on tavallaan elinkeinoelämä ja yritysten vuoro näyttää, että tästä oikeasti on hyötyä. Lunastaa tavallaan se lupaus, jonka he ovat antaneet, koska meille on aika useasti vakuutettu, että jos kyettäisiin kustannuksia alentamaan, niin olisi mahdollisuutta investoida ja sitä kautta sitten työtä ja talouskasvua saada aikaiseksi. Ja totta kai niin kuin toivotaan, että tämä yhdessä sen kanssa, että se luo varmasti vähän psykologisesti myös myönteisemmän ilmapiirin, ja kun näyttää, että muutenkin on pientä viriämistä taloudessa, että nämä kaikki nyt tekijät veisivät samaan suuntaan, jolla me ehkä saataisiin tämä kasvu käynnistetty ja työllisyys sitten parantumaan. Että totta kai siellä on erilaisia lukuja ollut pöydässä, 25 000, 35 000, 40 000 uutta työpaikkaa, mutta eihän tästä niin kuin, ne on arvioita, ja me sitten katsotaan, että kuinka niin sanotusti käy, ja sitten seuraava työehtosopimuskierros on todennäköisesti sitten syksyllä 17 alkuvuodesta 18, ja sitten varmaan liitot arvioi sitä tilannetta, että mitä silloin tarvitaan. Hei, ja saatiin tähän nyt yksi uusi henkilökuva mukaan, eli Rauno Lehtinen, hän on edustajiston toinen varapuheenjohtaja, tulee Metalliliitosta, ja mä vielä tarkennan, mä sanon, että tässä on Matti nyt, mutta Matti on edelleen. Mutta jatketaan. Sen verran tuohon vielä, jos jatkaisi, että kyllä minusta on niin käynyt ihan selväksi se, että nyt liitot ja sopijosapuolet, ketkä nyt tähän sopimukseen toteutuvat, niin kyllä tässä tullaan nyt tarkkaan seuraamaan. Että kyllä tämä niin rajamailla on ollut hyväksyttävissä meidän liitoissa tämä koko työmarkkinaratkaisu nyt, että jos yksi osapuoli siitä pettää ja tämä jää niin kuin unholaan ja seuraamatta, että mitä tämän sopimuskauden aikana tapahtuu, että sitten jos seuraavat muut osapuolet eivät omaa osuuttaansa toteuta, niin kyllähän veikattavissa on hyvin vaikeita työmarkkinakierroksia. Joo, jos saan jatkaa sen verran kanssa, että niin kuin jäsenistö on nyt sitä mieltä, että tämä sopimus on niin karvasta kalkkia, presidentin sanoja lainatakseni, että nyt täytyy niin kuin tulevaisuuteen katsoa, että enää mitään uusia heikennyksiä ei voi tulla, niitä ei voida hyväksyä, että se on kyllä niin kuin, se on yksi meidän varmaan tulevaisuuden tehtävä ja erittäin vahva, että niin kuin, muuten meidän jäsenistö saattaa hermostua. Eilen kuuntelin kokoomuksen puheenjohtaja Penttiä tässä Tampereella. Vaikuttaa siltä, että yksi hallituspuolue on aikomuksissa, ainakin heillä on vahvaa painetta kentältä, niin paikallisen sopimisen hallitusohjelmaan kirjatut jutut siellä. Kovasti kuultiin, että kyllä me vielä tämän hallituskauden aikana paikallista sopimista viemme eteenpäin sillä tavalla, kun kokoomuslaiset sitä haluavat. Miten te näette? Onko tämä mahdollista vai hajoaako tämä kilpailukykysopimus siihen, jos hallitus lähtee tälle kokoomuksen vaatimalle linjalle? No joo, yhtä lailla luin sen Stubbin haastattelun, jossa hän totesi, että hän uskoo, että yleissitovuus on tässä häviämässä, että kyllähän tietysti nämä paineet ja tavoitteet siellä edelleen olemassa, vaikka tässä nyt jonkunlainen linnarauha näyttää olevankin rakennettu, mutta totta kai, että jos tämä paketti uudelleen avataan, niin me tehdään se johtopäätös, että se ei sinänsä enää sitten voimassa ole, että hallitus ei pidä omaa sanansa ja sitten me mietitään niitä omia tekemisiämme sitten sen jälkeen. Tässä on nyt sitten vähän reilu vuosi sopimukset kiinni, jos tämä perjantaina maaliin menee ja sitten on niin kuin arvion paikka ja totta kai tässä kesken kaikenkin voidaan sitä arviota sitten tehdä, että AY-liikkeellä on käytössä ne välineet, kun AY-liikkeellä on käytössä ja me tietysti toivotaan ja uskotaan siihen, että kun hallitus on tässä niin sanotusti yksi sopijaosapuoli ja on niin kuin luvannut, että tämä viedään tällä tavoin tämä paikallinen sopiminen eteenpäin, että siitä ei lähdetä lipsumaan, että kun tämä luottamus hallituksen on muutenkin todella heikko, niin nyt ei olisi kyllä varaa sitä niin sanotusti lähteä välittömästi nakertamaan lisää, koska se ei niin kuin hyvää sitten jatkolle seuraa, mutta että toivotaan, että pääministeri toimii tässä niin sanotusti lukkona ja vie tämä asia eteenpäin niin kuin on sovittu. Voiko ihan pientä tarkennusta pyytää, kun totesitte, että hallitus pitää kiinni
kiinni siitä, mitä on sovittu, niin kun sanotte näin, niin mitkä on ne asiat? No tarkoitan sitä, että paikallista sopimista viedään eteenpäin, niin kuin on kilpailukykysopimuksessa sovittu, eli työehtosopimusten mukaisesti ja siellä olevien parttien kanssa. Eli että ei tehdä tämmöistä SY-läistä mallia, että porukalla sovitaan, vaan että mennään työehtosopimusten määräysten mukaisesti ja niiden osapuolten mukaisesti, jotka siellä on säädelty. No, valitettavaa tietysti, että nämä poliittiset intohimot ja eri puolueilla olevat tarpeet sitten voi sekoittaa tätä järjestelmää. Tämä viimeksi ihan nähtiin kokoomuksen osalta tämän Sari Sairaanhoitajan keskustelun vaalien alla yhteydessä, että kyllähän tässä tietenkin tosi vaarallisella tiellä leikitään, että sehän nyt on todettava, mutta uskotaan näin, että pääministeri pitää tässä sanansa ja se voi olla on luettavissa kuitenkin poliittiseksi retoriikaksi. Nämä puoluekokoukset luonnollisesti nyt tässä, eikö niin, herkistää vähän eri puolueissa nyt sitten niin kuin revittelemään ja nyt on kyllä ihan väärä hetki näillä työmarkkina-asioilla sitä tehdä. Että se on niin, niin herkällä tuolla kentällä niin kuin se, että miten tätä nyt seurataan, että mitä tapahtuu, ja liitoissa tietysti myös siis kaiken kaikkiaan, että on todellakin niin, että joka ikisen osapuolen on pidettävä millilleen kiinni siitä, mitä on sovittu siinä kilpailukykysopimuksessa. Ja nyt pitäisi jaksaa panna jäitä hattuun hallituspuolueiden, että sovitusta todellakin niin kuin pidetään kiinni. Että minua vähän kyllä se hirvittää, että siellä puoluekokouksissa helposti lähtee vähän, eikö niin, niin kuin into kasvamaan. Ja tämä ei nyt vaatisi kyllä yhtään keikuttelua tämä tilanne. Niin, nythän me ollaan noin 85% kattavuudessa ja näin ollen se 415 miljoonaa olisi sieltä tulossa. Ja SAK-hallituksessa todettiin, että sekin on kyllä meille niin kuin riittävä määrä. Et sinänsä se ei enää ole kynnyskysymys, että saadaan tämä niin kuin kattavuus nousemaan ja veroja enemmän alennettua. Se on sitten niiden liittojen asia, jotka tästä ulkona ovat. Ne lähtee sitten omaan neuvottelukierroksensa ja varmasti sitten toivottavasti hyvissä ajoin myös niitä käynnistelevät. Ja niin kuin tässä on varmaan aikaisemminkin todettu, niin kyllä ne varmaan pöydästä löytävät vähän samantyyppisiä asioita kuin nyt sitten tässä kilpailukykysopimuksessa on sovittu, että kyllä jokainen tavallaan liitto tämän joutuu vastaan tavalla tai toisella ottamaan, mutta he käyvät sitten omat itsenäiset neuvottelut syksystä alkaen ja logistiikkahan varmaan on kaikkien kiinnostuksen kohteena. Niin, se on ehkä kysymys, jota hallituksen pitäisi keskuudessaan vähän miettiä. Et ennen kuin lanseerataan, niin olisi ehkä hyvä, että oltaisiin pohdittu, että mikä tämä vaikuttavuusmekanismi oikein tässä on, että miten tästä sitten viime kädessä työpaikkoja syntyy. Et totta kai niin kuin ajatus siitä, että työhintaa lasketaan, niin meidän tuotteet menisivät kaupaksi ja toisaalta sitten työllistäminen olisi halvempaa. Et sehän niin kuin pitäisi periaatteessa antaa mahdollisuuden, ja niin kuin Lyly Lauri tuossa eilen kävi sen läpi, että 60-henkisessä yrityksessä 3 työpaikkaa periaatteessa noin niin kuin kustannusten puolesta voitaisiin pelkästään tämän ratkaisun puolesta palkata. Ja sitten tietysti, jos me saadaan vähän vielä menekkiä lisää, niin toivottavasti kysynnän kasvu sitten myös tulee työpaikkoina. Mutta onhan se kohtalaisen vaikea ymmärtää, kun me tiedetään myös se, että työajan pidentymistä kyllä monissa isommissa organisaatioissa myös lasketaan, että kuinka monta henkilötyövuotta tällä voidaan säästää. Että kyllä lyhyellä aikavälillä varmasti käy niin, että se ei tuota työtä, vaan se tuottaa kyllä työttömyyttä. Jos siellä jonkun tämmöisen aamupäivän meidän seminaarin aiheena oli tämä digitaalisuus, mutta siinä nousi keskusteluun, että jos jonkun myönteisen sieltä haluaisi nähdä, niin on se, että tämä keskustelu ylipäätänsä työajan käytöstä voi johtaa siihen, että yrityksissä käynnistyy tämmöinen automaattinen ajattelu siitä, että miten tämä työ tehtäisiin entistä tehokkaammin tai paremmin. Niin se ehkä sitä kautta voi tuoda sitten suurimmat kasvun sykäykset tähän, kun itse
tämmöinen mekaaninen työajan jatka. Mm. Tähän itse asiassa kyllä uskon itsekin. Mutta kyllä tuottavuus ja tehot on laskettu siis kaikilla toimialoilla tällä hetkellä niin tappiin, että se, että tulee lisää työtä, edellyttää kasvua. Se on niin kuin aivan päivänselvä asia. Täällä nollasummapelillä ei tule. Et kasvun edellytys on siinä työllisyyden lisääntymisessä aivan niin kuin ilmeinen. Ja siihen kai nyt sit pitää jaksaa luottaa, että tämä ratkaisu osaltaan sitten siihen suuntaan tätä elinkeinoelämää työntää. Tuosta uuden puheenjohtajan puheessa vilahteli muutama kerran sana yhteisvaluutta euro, niin voiko sitä tehdä semmoisen johtopäätöksen, että palkkapolitiikan suhteen, että tämä yhteisvaluutta tarkoittaa, että palkkapolitiikka ehkä joutuu tulevaisuudessakin joustamaan kaikkiin suuntiin. No, tämä on semmoinen iso kysymys, että varmaan koko eurooppalainen AY-liike vähän tässä pohtii, että miten tässä yhteisvaluutan ympäristössä tätä tullaan tekemään. Et niin kun totesin puheessa myös, että tavallaan se regulaatio, se sääntely, joka siinä nyt on, niin ei kyllä ammattiyhdistysliikkeen näkökulmasta ole aivan optimaalista. Ja tavallaan myös ne jatkoajatukset, joissa on niin kun mietitty Euroopan tasoista tai jäsenvaltiokohtaisia kilpailukykyneuvostoja ynnä muita, joilla tätä palkkapolitiikkaa kuristettaisiin, niin ne ei kyllä ole sellaisia, joita me halutaan tulevaisuudessa nähdä, vaan että meillä säilyy täällä niin kuin kansallisen neuvottelemisen mahdollisuus, ja sitten tietysti myös, että tämmöistä niin kuin Euroopan tason kuristuspantaa me ei tähän saataisi tulevaisuudessa. Että kyllähän tähän pitäisi kyetä, nyt meillähän on tämä sosiaaliset pilarit täällä niin kuin työn alla, näyttää, että jäävät vähän vajaaksi, että sen takia, että jos tämä Eurooppa-projekti halutaan niin kuin viedä maaliin ja saada siitä, voisiko sanoa vähän enemmän kansalaisten hyväksymä kuin se tällä hetkellä on, niin on pakko alkaa myös miettiä, että mitä se tarkoittaa työmarkkinoilla, sosiaalisessa, niin kuin sosiaalipoliittisessa näkökulmassa ja yhteiskuntia tavallaan yhtenäisyydessä. Että tämä tie näyttää olevan se, että hinta on liian kova, jotta ihmiset voisivat tätä olla kannattamassa. Haluaisin palata, koska olette viitanneet siihen, että jos tämä painottaneet sitä, että jos tämä sopu ei pidä, niin olet kuullut tässä parissakin lauseessa, että sitten AY-liikkeellä on nämä keinot, joita AY-liikkeellä on, niin silloin kun ennen kuin tämä sopu alkoi syntyä, niin tammikuussa, kun toteutin Lännen mediassa keskeisten ammattiliittojen hallitusten jäsenille, joista SAK:sta vastasi selvästi yli puolet hallitusten jäsenistä, niin 89% oli sitä mieltä, että kannattavat liittonsa kohdalla lakkoaseen käyttämistä, mikäli niin kuin sopuun ei päästä, niin onko tämän tavallaan, miten lähellä oikeasti käytiin tällaista suurlakkoa? Oliko se oikeasti lähellä, jos tämä ei olisi mennyt maaliin? No jos tämä ei olisi mennyt maaliin, niin, ja jos hallitus olisi toteuttanut niitä omia toimiaan, niin varmasti oltaisiin nähty häiriöitä työmarkkinoilla. Se kai on aivan selvää sanottava tässä näin. Että totta kai tässä on niin kuin monet viitanneet siihen, että liitossa tämä on niin kuin todella kivulias ratkaisu. Tässä on paljon painetta. Päätökset on tehty äänestämällä ja ihmisten on erittäin vaikea ymmärtää esimerkiksi näitä työllisyysvaikutuksia. Että suurtyöttömyyden tilanteessa me pidennetään työaikaa. Niin kyllä totta kai tässä tilanteessa niin on myös sellainen ajatus käynyt sitten varmasti mielessä, että jos ei muu auta, niin järjestöllisiä toimia sitten käytetään. Että ilman muuta se on, mutta en mä halua mitenkään niin kuin korostaa nyt tätä, enkä mitenkään uhata, enkä kalistella sapeleita, että tässä nyt ollaan siihen menossa. Nyt meillä on sopu syntynyt. Nyt toivottavasti jokainen pitää oman rootelinsa tässä, niin tästä päästään ihan siivosti eteenpäin ja saadaan sitä näkymää tähän talouteen, jota nimenomaan nyt tarvitaan. Ja mä uskon, että jos näin käy ja saadaan sitä kasvua aikaan, niin se kyllä sitten rauhoittaa tunnelmia varmasti puoli ja toisiin. Mutta kyllä mä sen verran voin sanoa, että niin kuin tällainen paikallisena aktiivina ja täällä Tampereella kun on, niin siis koko neuvottelun ajan niin kyllä on niin kuin rivijäsenistö jo täytynyt toppuutella, että kyllä siellä vahva tahtotila oli. Mutta niin kuin Jarkko sanoi, niin nyt ollaan tässä ja AY-liike on näyttänyt neuvottelutaitonsa ja nyt me odotetaan tuloksia. Okay. Hyvä, selvä. Kiitoksia. Täällä on toki koko tämä muu työ myös käytössä.
Eli hetkinen, rupeaa lukemaan tällä listaa. Yllätys, yllätys, tuossa on Yle nyt ensimmäisenä. Tämä on se kolme kombo. Kolme kombo. Niin, siis siinä on Kii ja Tero ja... Ne on käytetty kaikki yhtä aikaa. Borjani, Borjaniko Finska? Okei, okay, Borjani Finska. Joo, joo. No niin. Me tehdään tästä samoihin aikaan. Radio ja TV. No niin. Kuka tälle puolelle? Sen voi siirtää pois. Kuka haluaa käyttää tuota valoa? Hyväksy, mikä tulee. Ei mulla oikeastaan mitään kirjoitettuna.